patruunalla. Lipasta! Paineet. Ampuma-asetta maaten, lipas kiinni tän. Joo. Voitteen on helppo hyvä. Ops vastaa yhdistetty muuta. Autokuskit ja palomiehet. Näin. Meillä on varaa ottaa viimeiselle niin. Rene Nylund, yliluutnantti, vaatetimumme johtaja, ansiokas ammuttaja. Ja käydään tässä nyt läpi vielä nämä ammunnan säännöt niin, että näistä ei tule sitten sen kummempaa kaplahtaa sitä varsinaisen kilpailun aikana. Eli ampuma-aseet on maaten ja lipastuen käyttö sallitaan. Hehnatuen käyttö sitä vastaan on kielletty. Kilpailulaukaukset on 2 lippaassa, kummassakin 10 patruunaa. Ja ennen kilpailua sallitaan 5 koelaukausta. Sarjana. Kilpailussa hyväksytään häiriöksi ainoastaan aseen mekaaninen rikkoutuminen taikka laukeamaton patruuna. Vinosyöttöä ei hyväksytä häiriöksi. Kysymyksessä ei ole aseen mekaaninen rikkoutuminen, vaan viallinen lipas. Todennäköisesti. Heittosarjassa taulut nousevat kutakin laukausta varten näkyviin 5 sekunniksi ja ovat välillä 10 sekuntia poissa näkyvistä. Tämä, kun meillä ei näitä kääntölaitteita ole, niin kuvataan pillillä siten, että pitkällä vihellyksellä taulut laskee alas. Ja kun tulee lyhyt vihellys, niin taulut nousee ylös. Ja silloin teillä on aikaa se 5 sekuntia ampua se 1 laukaus. 30 sekuntia. Heittosarjan alussa ja laukausten välillä sekä pikasarjan aikana aseen perän on oltava tuossa alustassa. Eli selkeästi irti olkapäästä. Pitää olla aseen ja perä siellä alustassa kiinni. Mikäli sarjojen aikana tulee hyväksytty häiriö, vaihdetaan ampujalle uusi taulu ja kyseinen sarja uusitaan ennen osumien näyttöä ja uusinnan tulos otetaan huomioon. Vain 1 häiriö sarjaa kohti hyväksytty. Heittosarjan jälkeen käydään katsomassa osumien arvot ja kirjataan ne ylös. Kiikarin käyttö heitto- ja pikkasarjan aikana on kielletty. Saa käyttää koelaukausten aikana ja heittosarjan jälkeen, mikäli on. Jos taulussa on ylimääräisiä osumia, otetaan sarjan 10 huonointa huomioon, taikka jos ampuja ei tätä hyväksy, saa hän uusia koko sarjan uuteen tauluun ja uusinnan tulos otetaan huomioon kuitenkin niin, että sarjan tulos saa olla parempi, ettei sarjan tulos saa olla parempi kuin 10 parasta, eikä vähempää kuin 10 huonointa ensiksi ammutussa sarjassa. Ensimmäiserässä ne, jotka ampuu koelaan ampupaikalle pari. Mä oon jakanut 10 patruunaa, lipastaan ainoastaan 5. Onko ampujat valmiit? Omaan tauluun 5 laukausta, ampukaa.
Valmistautukaa ampumaan. Heittosarja. Ampumaan tätä vaateen. Lipas liikkeelle. Jataa! Oletteko valmiit? Taulut! Oliko häiriöitä? Lipas irti, tarkistan aseen. Ampujat ylös. Taululle marsch. Joo. 10, 9, 8, ja 7. Kymmenen, 7.